Yksi kassa saatu. Aina haluaa sellaisista peleistä, sellaisista nettipeleistä. Tähän ei ole suolassa. Mä hirveen maalintekijä oo ihmisiä vastaan. Kyllä mä sanotaanko, että jonkun verran. Ei jumalauta. Mua ärsyttää tuo keskushyökkääjän paikka, kun ne on keskus. En osaa yhtään tätä keskushyppiä. No voi helekkari, kun on syyt menneet ihan harakoille. Nää kaverit tekee maaleja.
Nyt on hyvä jengi, nyt on hyvä jengi. Nyt on saatana hyvä jengi, 3-1. Vittu, mä en tosissaan yritä. Sillä tavalla! No ei se ainakaan. 4-4. Meiltä sitä, mitä se on meiltä. Vittu, mä en saanut sitä. En torjumaan vaan. Toinen maali, kyllä lähtee, nyt lähtee perkele. Meikäläinen on tehnyt tässä turnauksessa jo 2 maalia, mitä ei meikäläisille ole yleistä näissä turnauksissa, mutta näissä peleissä siltä. Vittu, mä yritin syöttää, kun minä tiedän, että mä oon heikolla. Vittu. Jaa, tuli mulla plate. En minä tästä. No mä en tiedä, en sitten päästinkö mä jatkoon vai hävittinkö mä vaan, mitä meille tapahtuu. Aika hyvää kumminkin. Päästiin toiselle kierrokselle.